Tuliks mä eteen? Vähä. Sööri. Tasasin Tätä enää kranaatia. melko. Onks sillä medkitti? Onks missä medk? Susieri. Joo. Susieri. Nappaa siitä, siinä on kuus vielä. Mä oon nyt tähden ehkä mä ois niin tuosta. Mistä? Tees kun mobi menee tuolta. Nää peli. Joo. Ne puske. Osallistutko F? Mikä F? En mä tiedä mikä tuo turnaus. Mitä? Mä menin avaan oveen, mä luulen että siellä oli joku mun sisko tai jotain. Et silleen avaimin, mä paisko sen oveen auki. Siellä oli joku mutsi ja joku 10 lapsi myymäs jotain arpoja. No. Mikä sä, kuka vittu syöllä? Tai mitä vittu sä avaimet? Mä olin just sanoo silleen, avaimet on vittu keksitty, niin sit siellä oli joku mutsi. Sä oot raamatis, näet sä niitten ilmet tälle. Joo. No, mä paitsin sen move meikä sen mutsi päin vittu. No niin. Oh shit. Oh-oh. Very nice, Joon. Uus. Oh-oh. Oh. Ihme kun edetä damage. Tarvis kyllä sitä shieldia jostain. Oh. Tää on mun koti. Very. Kiertotyötä väärää suunta. Ah, joku on mun takana. Oh. Ei! väärä nappi. Clip dead. Voitto, ois kyllä ihan kivaa silleen napata. Vähän loppu. Niin. Kyllä... Mulla on. Mä kuulen ihan oksena. Ei. Etu ovel. Sillä vittu B90. Kiitos. Se ei teku... Oh. Sorry finishaksesta. No. Tulee mitä assa. Frendi tulee. Ah, oh, sun... mitkä mä tapas? Sä oot kusipää. Arvaa muuten, mä olin menossa pois. Ois kiva saada sun voitto tosta noin. Joo, mutta mä olin menossa pois. Mä olin niinku menossa pois ja piltasit seinä muut. No se oli vähän myöhässä, kun mä olin, että sä juoksit eikä mua päin ja sit sä oot kääntämässä pois. Mä tein semmosen koukkauksen. Ei sä voit tsekkaa silleen tosta striimistä. No tästä. Haija. Oho, minne mä oon menossa? Oli mitä trickshot. Oo, me mennään niin lujaa! Mikke? Iso shield, jos haluat. Kato, kun mä ammutaan taas tästä. Mikki, sä pitää mennä klippaan nää molemmat. What the fuck, mistä mut ammuttiin? Joo, ehkä mä... Toi on paras lopeta striimille. Ehkä on vaan parempi vittu lopettaa. Joo. Kattaako sun chatti muuten striimi? En mä tiiä, joku kysyy 3-4 kertaa samaa kysymystä. Että joo.